Jokaisen ammatin ytimessä on ihminen. Ihminen, joka hoitaa, ihminen, joka tarvitsee hoitoa, ihminen, jolle annetaan tukea ja ihminen, joka haluaa tulla kohdatuksi. Ihminen, joka kokee, näkee, tuntee. Ihminen, jota taide koskettaa. Maailma muuttuu meidän ympärillä nopeammin kuin koskaan. Väestö ikääntyy, hyvinvointi haastaa ja samalla luovuus, elämykset ja kulttuuri rakentavat merkitystä elämään. Näihin muutoksiin ei vastata yksin teknologialla, vaan osaamisella, joka ymmärtää ihmistä. Minun nimeni on Tiina Savola ja toivotan sinut mukaan Ihmistä varten ammatti, jolla on merkitys podcast-sarjan äärelle. Tervetuloa haastatteluun Satakunnan ammattikorkeakoulun kuvataiteen tuntiopettaja, kuvataiteilija Laura Lilja. Kiitoksia. Ja sosiaalialan lehtori, kuvataidepsykoterapeutti Sanna Pikkupyhältö. Kiitos. Kuvataiteessa me autetaan opiskelijaa pedagogisesti, ilmaisemaan, havainnoimaan ja ajattelemaan visuaalisesti. Kuvataideterapiassa puolestaan me ohjataan käyttämään kuvaa työvälineenä ihmisen psyykkisen ja emotionaalisen hyvinvoinnin tukemisessa. Ja onko se näin, että molemmissa työskennellään kuvan kanssa, mutta eri tavoittein? Keskustellaan yhdessä siitä, mitä nämä alat on tänä päivänä, millaista osaamista ne vaatii ja miksi kummallekin alalle tarvitaan uusia ammattilaisia. Mikä tässä ihmisen ja luovuuden kohtaamisessa on sellaista, joka teitä sytyttää työssä yhä uudelleen, ja miksi teidän näkökulmasta se on niin keskeinen osa hyvinvointia ja osallisuutta? Joo, itse koen ainakin sillain, että luovuus on aika keskeinen osa ihmisyyttä kaiken kaikkiaan. Että tavallaan kyky luoda uutta, keksiä ratkaisuja, niin mikä muu on ihmisyyttä kuin se. Ja taiteilija tietyllä tavalla on ehkä sit niin kuin luovuuden asiantuntija ja siihen asiaan perehtynyt henkilö. Kyllä. Mitäs Sanna? Mä jäin ajattelemaan sitä, että mitä siinä omassa työssä ihmisen ja luovuuden kohtaamisessa, niin mä ajattelen, että se semmoinen sytyttävä hetki aina on jotenkin se, että kun näkee, miten ihmiset, vaikka opiskelijat, meillä niin kuin jotenkin yllättyy itsestään tai omista. Se on varmasti just tätä, että syntyykin jotain uutta, mitä he ei osannut odottaa, ja he jotenkin hämmästyy sitä, ja yleensä hyvin myönteisellä tavalla hämmästyy. Niin se on ehkä semmoinen itselle aika sytyttävä hetki. Ja toki myös kun näkee, että he jotenkin humpsahtaa semmoiseen flow-tilaan siinä niin kuin tehdessään jotakin luovaa ja sitten tulevat sieltä ehkä jotenkin kuitenkin semmoisen vähän elpyneenä takaisin, niin se on semmoinen itselle sytyttävä hetki. Kyllä. Joo, taiteessa on niin kuin potentiaalia tavallaan henkilökohtaisten asioiden käsittelyyn, mutta toisaalta myös niin kuin laajemmin kaikenlaisten yhteiskunnallisten asioiden käsittelyyn. Tästä on hyvä mennä seuraavaan kysymykseen. Löytyykö semmoinen hetki, prosessi tai työskentely, joka on saanut teidät näkemään, miten kuvallinen ilmaisu voi avata ihmisessä jotain sellaista, mihin sanat ei yllä? No kyllä, ja paljon niitä hetkiä. Että just ajattelee, että on tosi onnekas, että saa työskennellä asioiden parissa, jossa noit hetket niin kuin toistuu ja on osa omaa arkea. Vaikka joku opetustilanne, jossa niin kuin ryhmän kanssa käsitellään jotain teossuunnitelmia ja luonnoksia, ja niitä tietenkin esitellään siinä sanallisesti, mutta on myös sitä kuvallista materiaalia mukana jo, niin tavallaan melkein jokaisessa tämmöisessä tilanteessahan syntyy se, että sitten tavallaan jotenkin tajutaan, että puhutaan samasta asiasta, mutta ei täysin sitä sanallisesti edes tavoiteta, mutta sitten meillä on ne kuvat siinä tukena, ja ennen kaikkea sit se, että on opittu jo niinku sitä taiteellista ajattelua meidän opetuksen myötä, ja pystytään tavallaan sillain kommunikoimaan asiasta, jota kukaan ei oikeastaan ihan sanallisesti tavoita, mutta kaikki ymmärtää, että nyt me ollaan niinku saman asian äärellä. Se on mahtavaa. Tunnistan ihan, mä ajattelen myös tuolta kuvataideterapian ja terapeuttisten menetelmien maailmasta sen, ja eihän ne oikein käänny sanoiksi sitten lopulta, eikä onneksi aina niin kuin tarvikkaan. Mutta jäin miettimään, että mitkä on ollut jotenkin semmoisia hetkiä, niin mä ajattelin, että ehkä omassa sitten taas myös siellä niin kuin terapeutin työssä semmoiset kohtaamiset esimerkiksi kehitysvammaisten henkilöiden tai vahvasti autismin kirjoilla olevien henkilöiden kanssa, jolloin
on välttämättä se meidän välinen niin kuin verbaalinen vuorovaikutus on ollut haastavaa tai jotenkin tosi niukkaa tai sitä ei ollut laisinkaan ja sitten asiakas on kuitenkin lähtenyt tekemään kuvaa, niin siitä jotenkin aivan, tai mä ajattelin, että ne on ollut vähän semmoisia taianomaisiakin hetkiä, että aukeaa semmoinen ihan toisenlainen ikkuna sen ihmisen semmoiseen jotenkin mielen maisemaan tai jotenkin kokemukseen, että sinussa onkin jotain tällaista, mitä mä en olisi ikinä voinut sanoin jotenkin tavoittaakaan, niin ne on sellaisia hetkiä. Ja mä ajattelen, että vähän kun kysyit siitä osallisuudesta, niin mä ajattelen, että tämä liittyy myös niin kuin siihen, että miten, että varmaan, tai mitä Laura ajattelet, mutta itse ajattelen, että jotenkin kuitenkin niiden taidelähtöisten menetelmien avulla jotenkin kaikki voi jotenkin omalla taitotasollaan ja niin kuin osallistua, että voidaan rintarinnan tehdä. Kaikilla on toki oma käsiala ja tyyli ja taito ja kokemus, mutta että voidaan jotenkin, niin kuin se sitä osallisuutta tukee tosi vahvasti. Kyllä. Joo. Se ei sulje ketään pois. Nimenomaan joo. Taidehan tavallaan kuuluu kaikille, oli asiantuntija, harrastaja tai ihan mitä vaan. Kyllä. Että jokainen toki sit sieltä omasta ikään kuin näkökulmastaan tai lähtökohdastaan tai eri tavoittein, että sitä voidaan yhdessä tehdä. Ihanaa, miten teille lähtee keskustelu heti tästä. Teillä varmaan monia asioita, mitä olisi niin mahtavaa jakaa. Mä ajattelen tätä aikaa ja tätä yhteiskuntaa. Miksi luovuus on nyt teidän mielestä erityisen tärkeää? Taiteella on niin kuin erityistä potentiaalia jotenkin käsitellä ja tuoda esiin sellaisia yhteiskunnallisia kipukohtia. Ja toisaalta sitten taas se taiteen tekeminen tai taiteen kuluttaminen niin antaa ihmisille semmoista hyvinvointia, semmoista aineetonta hyvinvointia, mikä on erityisen tärkeää just tänä päivänä, että niin kuin tavallaan haetaan sitä hyvinvointia muutakin kuin ehkä tavaran kuluttamisesta, niin siinäkin mielessä. Kyllä, ihan allekirjoitan samat, että semmoisissa, jos ajatellaan, että eletään kuitenkin monin tavoin, ehkä voi sanoa jonkinlaisia kriisiaikoja niin yhteiskunnallisesti kuin vaikka maailmanlaajuisestikin, niin kyllähän se niin kuin taiteen luovuus ja taiteen tekeminen ja just niin kuin sanoit sen myös niin kuin, sen kuluttaminen tavallaan, vaikka sitä nyt ehkä tässä vältettiin, niin vahvistaa meidän semmoista resilienssiä ja niin kuin auttaa löytämään niitä uusia ratkaisuja ja jotenkin tukee, niin kuin sanoitkin, sitä hyvinvointia. Että tavallaan semmoisissa poikkeusoloissa se helposti kyllä niin kuin luovuus ehkä meissä niukkenee, kun pitää keskittyä muuhun, mutta silloin sitä ehkä tarvittaisiin nimenomaan. Toi on totta. Sitä. Se. Ja se on myös aika hyvä mittari semmoisesta, että tavallaan aktiivinen ja semmoinen toimiva moninainen taidekenttä kertoo siitä, että kuitenkin on niin kuin hyviä asioita yhteiskunnassa. Että sitten tavallaan on syytä myös laajemmin huolestua, ehkä jos taidekenttä jotenkin kapenee tai Kyllä. ei voi hyvin. Kyllä. No siirretään sitä sitten työelämään ja miten niin kuin työelämä hyötyy eri tavoin kuvataiteen ja kuvataideterapian osaamisesta ja millaisiin rooleihin tämmöiset polut usein johtaa myöskin? No, tavallaan jos suoraan jatkaa tuosta edellisestä, niin tavallaan se yhteiskunnallinen tärkeys, että se niin kuin kulkee läpi sitten koko yhteiskunnan, että tavallaan ollaanko me sitten jonkunlainen, niin kuin voidaan olla katalysaattori sille yhteiskunnan niin kuin tilalle. Ja niin. Onko tässä vähän kaksi kysymystäkin, mihin rooleihin polut usein johtavat, mutta vähän ehkä se, että kun taideella ammattilainen tai kuvataideterapian ammattilainen, niin minkälaisia polkuja se työelämä teille tuo tai meille tuo? Jos tällä tavalla niin kuin nyt sosiaali- ja terveysalaa vaikka ajattelee siltä kantilta työelämää, niin ajattelen, että toki se, että on hallussa jotenkin semmoisia niin kuin taidelähtöisten menetelmien tai kuvataideterapeuttisten menetelmien niin kuin osaamista, niin kyllähän se sitä, mitä tuossa puhuttiin luovuudesta ja sen merkityksestä, niin sinne työelämän kentälle niin kuin monin tavoin tuo. Ja tietysti, että se on semmoinen, monet vaikka omat opiskelijat, tietysti he työllistyy sinne niin kuin sosionomikentälle eri tehtäviin ja sitten käyttävät niitä taidelähtöisiä menetelmiä siellä. Monin on sitten lastensuojelussa tai vanhuspalveluissa tai kouluissa tai missä ikinä työskentelevätkään. Mutta mä ajattelen, että se tuo niin kuin lähtökohtaisesti semmoista, vähän niitä uusia, mitä sä puhuit uusista ratkaisuista, niin työelämä hyötyy sillä tavalla kyllä sit ikään kuin taiteen osaamisesta vähän eri näkökulmista, mutta että se tuo sinne semmoista kykyä vähän
semmoisiin moninaisempiin ratkaisuihin. Joo, niin tavallaan osaamisen ylläpitäminen pitää tietysti sitä taidekenttää elävänä itsessään, mutta kuvataiteilijan työnkuva on kovasti muuttunut mun mielestä viime vuosina kanssa, että ollaan toimitaan aika moniammatillisesti. Että harva tekee semmoista niin kuin pelkkää itsenäistä, varsinkaan niin kuin yksin tehtävää kuvataiteilijan työtä enää. Että usein siihen liittyy sit opetustehtäviä, jotain erilaisia asiantuntijatehtäviä, hanketyötä ja rinnalla sitten sitä muuta niin kuvataiteilijan toimista ehkä itsenäisesti tai jossain niin kuin taiteilijaryhmissä ja niin poispäin. Eli sen niin kuin hyödyt jotenkin menee tosi laajasti sinne työelämäkenttään. Ja sitten tästä ehkä samassa kysymyksessä tulee mieleen myös sitten julkinen taide, joka on niin kuin koko ajan jotenkin vahvistanut asemaansa ja prosenttiperiaatteesta on tullut niin kuin aika tavalla osa arkipäivää jo ja se ymmärretään rakentamisessa ottaa mukaan, niin siinäkin tavallaan on aika hyvä esimerkki siitä, miten te taiteen vaikutukset laajenee, koska lähdetään siitä, että taiteilija suunnittelee teoksen, mutta sitten kun sitä toteutetaan, niin siinä on niin kuin tosi monia toimijoita, jotka on siinä mukana, rakennuttajista ja jostain vaikka pronssinvalajista ja sitten teräsrakenteiden tekevästä teollisuudesta lähtien, niin siihen tulee yhtäkkiä tosi paljon niin kuin toimijoita siihen samaan. Ja tämä mun mielestä toistuu monissa muissakin taideprojekteissa, mutta julkinen taide on ehkä niin kuin paras esimerkki siitä. Ja tuosta tulee mieleen jotenkin rinnakkainen ilmiö sitten taas vaikka tänne kuvataideterapeuttisen tai taidelähtöisten terapiatyön maailmaan, että jotenkin se myös, että siinä on toki se vaikka yksilötyö, että minä kuvataideterapeuttisena sosionomina tapaan yksilöasiakkaan ja se on jotain tärkeää siinä, mutta että kyllähän se myös laajenee sitten niihin moniammatillisiin niin kuin jotenkin työryhmiin ja toisaalta rakenteisiin, että miten siellä rakenteissa ikään kuin tuetaan sitä semmoista luovien menetelmien käyttöä ja ikään kuin, että siellä kanssa ajattelen tämä laajeneminen niin tosi tärkeä näkökulma, että se ei ole suinkaan vaan se yksilötekijä. No nyt te kuvaatte tämä on ihan älyttömän tärkeää myöskin niin kuin ihmisten ymmärtää, että millaisissa konteksteissa, kenen kanssa sitä työtä tehdään. Ja miten kuvataiteen ja kuvataideterapian ammatillinen asiantuntijuus eroaa arkisesta luovuudesta? Palaan siihen, mistä mä taisin aloittaa, että kuvataiteilija on niin kuin luovuuden asiantuntija. Eli usein ajattelen, että niin kuin, jos ajatellaan nyt vaikka sen kuvataiteellista arkista luovuutta, niin se voi keskittyä johonkin, että harjoittelee jotain tekniikoita. Kiinnostunut voi tekemään vaikka jotain grafiikan tekniikoita ja harjoittelee niitä. Mutta sitten kun me mennään niin kuin ammatilliseen osaamiseen, niin se on toki niitä tekniikoita edelleen, mutta se on paljon muutakin. Eli me harjoitellaan niin kuin paljon sitä taiteellista ajattelua, ongelmanratkaisua, epävarmuuden sietokykyä ja muita semmoisia taitoja, mitä tavallaan se kuvataiteen asiantuntija tänä päivänä tarvitsee. Joo, mä ajattelin, että tuosta onkin hyvä taas jotenkin rinnakkaisesti puhua, että mä ajattelin, että mekin niin kuin, opinnoissa toki harjoitellaan itse tekemään, ikään kuin käyttää niitä kuvataideterapeuttisia menetelmiä tai tehdään vaikka niihin liittyviä harjoituksia, ikään kuin opiskelija saa sen kokemuksen, mikä on tärkeää, mutta sitten tavallaan, että siihen täytyy liittyä toi tommonen myös vähän niin kuin teoriatason osaaminen ja ymmärrys niistä ilmiöistä ja vaikka ammattieettinen ymmärrys vielä, kun liikutaan niin kuin sosiaali- ja terveysalalla usein hyvinkin niin kuin vaikka ihmisten raskaiden kokemusten äärellä ja monien semmoisten teemojen, jossa täytyy olla niin kuin kyky reagoida niihin, että se ei riitä, että ikään kuin osaa ohjata jonkun taidelähtöisen menetelmän käyttöä, joka voi tukea hyvinvointia, vaan että se jälkityö, mitä siitä seuraa, on oikeastaan se vielä sit se, mikä vaatii semmoisen niin kuin erityisen osaamisen niin kuin silloin, kun tälleen terapeuttisista lähtökohdista toimitaan, niin kyllä. Joo ja mietin meillä myös se tavallaan niin kuin taidekentän tuntemus ja tietty verkostoituminen, niin nehän on tietysti myös olennainen osa, ehkä vähän niin kuin viittasit tuossa kanssa samoihin. Verkostot, osaaminen, koulutus, jos näin johdattelinkin vähän. Ajattelin, että tätä te haluatte kertoa. Hyvä. No sitten kun mennään teihin opettajina, miten te luotte tilaa opiskelija omalle luovuudelle, mutta sitten samalla tämmöiselle vastuulliselle, tietoiselle työskentelylle ihmisten kanssa? Itse ainakin tykkään semmoisesta niin kuin tekemällä oppimisen tavasta meillä ja niin kuin,
tietystä haasteperustaisuudesta, eli tavallaan, että lähdetään jostain niin kuin ongelmanratkaisusta liikkeelle ja niin kuin itse haetaan niitä ratkaisuja. Ja jotenkin se on taiteessa tosi olennaista, koska tosi monet kiinnostavat uudet ratkaisut syntyy semmoisen epävarmuuden ja sen kautta, että joutuu hakemaan, ja usein myös niin kuin mokan kautta, niin sitä ei voi oppia sillä lailla, että se niin kuin tavallaan jotenkin vaan sanotaan näin ja kaadetaan, vaan se tarvitsee niin kuin tehdä itse. Ja itse tykkään kovasti myös niin kuin ryhmätilanteissa, missä keskustellaan niin kuin tavallaan vertaisoppimistilanteista. Että mä yleensä yritän olla itse yksi siellä ryhmässä ja just istutaan pyöreän pöydän ympärillä ja tietoisesti hiukan hiljentyä ja kuunnella, kun opiskelijat rupeaa keskenään keskustelemaan, koska siinä on niin kuin iso voima siinä heidän keskustelussa. Ja siinä on myös se hyvä puoli, että se meidän niin kuin taidekouluyhteisössä tuntuu jatkuvan myös hyvin niiden tuntien ulkopuolella, eli tavallaan oppiminen jatkuu niin kuin myös koulupäivän jälkeen. Hienoa. Tunnistan kyllä samaa jotenkin sitä vertaisoppimisen merkitystä, että se on tosi iso ja opiskelijat antaakin palautetta. Meillä on tämmöiset sosionomikoulutukseen liittyy tämmöiset niin kuin ammatillisen kasvun ryhmät, sellaiset pienryhmät, jotka kokoontuu sit niin kuin lähes sen koko opiskeluajan. Ja tässä kuvataideterapeuttisen niin kuin menetelmän opinnoissa myös niissä tehdään kuvaa. Ja se on semmoinen, minkä kyllä opiskelijat kokee niin kuin vaan toistuvasti ja valtavan merkityksellisesti muun muassa just sen vertaisoppimisen ja sen jakamisen vuoksi. Mutta ajattelen myös, että semmoinen kokemuksellinen, tai jotenkin sen kokemuksellisen oppimisen ja sitten sen semmoisen teoreettisen oppimisen niin kuin niiden yhdistäminen on tässä jotenkin se merkityksellisin, että saa jotenkin tilaa just sille oman luovuuden ja mokaamisen ja kaiken sen opettelulle myöskin, että täytyy olla joku oma kokemus, että näin tämä homma toimii, mutta sitten tietysti se, että siinä on se toinen taso, että no miten mä ammattilaisena sitten hyödynnän näitä menetelmiä, että se ei jää sille oman kokemuksen tasolle pelkästään. Joo, ja tosi opettavaisia meillä on tosi paljon sillä työelämäyhteistyötä, että on oikeasti tulossa joku näyttely tai oikeasti tulossa joku tapahtuma, mihin valmistetaan, niin sitten se tavallaan ne tilanteet on mahtavia, koska niissä niin kuin tulee heti ne realiteetit ja tavallaan ollaan jotenkin tavallaan opiskelijoille siirtyy se oma vastuu siitä tekemisestä paremmin, kun ne tietää, että tämä on ihan oikea näyttely, eikä me vaan niin kuin simuloida tai harjoitella, tästä voisi tulla taidenäyttely. Kyllä. Ja ihan samaa ajattelen, meillä tämmöinen kuvataideterapeuttinen harjoittelu, että ikään kuin sit mennään työpaikoille ja mennään organisaatioihin tekemään niitä tai käyttämään niitä menetelmiä. Ja nyt alkaa olla semmoinen ilo myös, että jo edelliset sukupolvet ottaa uusia harjoittelemaan itselleen, niin se on tietysti aivan mahtava juttu. Että sitten kuvataideterapeuttiset sosionomit, jotka on täältä valmistunut, niin he laittaa viestiä, että hei, nyt vois tänne, mä oon nykyään täällä töissä, että tänne voisi tulla nyt harjoittelemaan taas tekeen. Sitten käyttää näitä menetelmiä, niin se on tietysti semmoinen sydän läikähtää. Toi on hieno asia ja oikein tervetullutta. Ja puhuittekin siitä, että just että pystyy harjoittelemaan, moka on niin kuin mahdollista ja joku on sanonut, että moka on lahja ja niinhän se on. Ennen kuin mennään sinne työelämään, niin siellä työelämässä saatetaan joutua tekemään aika vaikeitakin arjen päätöksiä myöskin. Voin kuvitella, että kuvataiteilijakin tekee kovia päätöksiä siinä kohtaa, että mitkä materiaalit, tuliko valittua oikeat sitten, kun ollaan lopputuloksessa. Mutta miten opiskelija kasvaa niin kuin varovaisuudesta tämmöiseksi varmaksi ammattilaiseksi? Onko teillä välineitä siihen, keinoja? Kyllä se mun mielestä on meillä just se opintojen monipuolisuus. Että siellä on toisaalta niitä tekniikkakursseja, sä voit keskittyä ja harjoitella jotain tekniikkaa, jota et tiedä ennestään, tai syventyä johonkin, mitä jo tiedät, niin tehdä vielä enemmän, mutta siihen päälle tulee sitten kaikki harjoittelut, erilaiset näyttelymahdollisuudet, mitä tulee koulun myötä, ja sitten tietysti ihan tosi tärkeä on se opiskelijoiden oma yhteisö tosiaan, että tavallaan mitä he puhuu keskenään ja mitä he niin kuin miettii niitä asioita keskenään, se kasvattaa heistä ammattilaisia. Mä ajattelen myös, että semmoinen niin kuin jotenkin turvan kokemus, tai no se on aina sellaista turvan ja haastamisen jotenkin keinulautaa, että miten tietysti pitää päästä aloittamaan jotenkin turvallisesti ja kokeilemaan vaikka yksilönä itse, tai näin itse usein toimin, että ensin saa itse harjoitella jotakin vaikka
menetelmien käyttöön itsensä kanssa, annetaan jotain ohjeita ja opiskelijat pääsee kokeilemaan ja sitten pikkuhiljaa he ohjaa niitä toisilleen siinä tutussa omassa pienemmässä ryhmässä ehkä ja sitten vaikka isommassa ryhmässä ja sitten vähitellen mennään sinne, niin kuin sä puhuit kanssa jotenkin oikeaan työmaailmaan, että ensin harjoittelijana ja sitten vähitellen tietysti niin kuin toivon mukaan työllisenä, mutta että, semmoisten pienten askelten myötä, mutta toki siinä täytyy olla se kaikki ohjaus tai harjoittelun ohjaus ja se teoriaopetus ja kaikki tämä siinä niin kuin lomittuen siihen mukaan, että ei vain tekemisen kautta, vaan myös sitä muuta. Joo, ja meillä on itse asiassa ton harjoittelun ohella niin toinen, mitä on nyt just kiinnitetty huomiota, niin se, että meillä käy aika paljon vierailevia opettajia opettamassa jotain tiettyjä kursseja, jotain tiettyä tekniikkaa, niin se on ollut myös hyvä tämän niin kuin ammatillisen itsevarmuuden kasvamisen kannalta, koska he on niin kuin yleensä kentällä toimivia taiteilijoita, jotka tulee vieraileviksi opettajiksi. Ja sitten he jakaa siinä samalla myös sitä, että he toimii taiteille näin, ja he on niin kuin taiteilija polkua rakentaneet näin. Ja sitten taas tulee toinen, jolla on niin kuin erilainen tarina. Kyllä. Niin sitten opiskelijat näkee sen, että se voi olla moninainen, ettei vaan niin kuin ajattele, että pitäisi, niin kuin, että olisi yksi opettaja, pitäisi niin kuin jotenkin kopioida hänen tarinansa, Kyllä. vaan ne ymmärtää jo siinä niin kuin opiskelun aikana sen, että okei, näitä on monia vaihtoehtoja. Ja pystyy niin kuin vähän hakemaan sit sitä omaa reittiä. Toi on valtavan tärkeää. Ajattelen, että nähnyt monta sellaista tilannetta, että just tulee aiemmin valmistuneet tai vastaavissa tehtävissä toimivat ja mitä varmuutta sitten, tai millaista palautetta opiskelijat antaa sen jälkeen, että mitä varmuutta se on heille tuonut kuulla, että ai toi on tehnyt tolleen ja tolleenkin sen voi tehdä ja tolleen vähän mutkikkaammin sen voi tehdä vielä näinkin ja että se on ihan todella tärkeää. Eli myös alumnit olisi meille oikein tervetulleita opintojaksoille, eikö niin? Kyllä. Aivan ehdottomasti. Koitetaan haastaa kaikki alumnit kyllä, mukaan. Todellakin. No mikä teille on ollut opettajana kaikkein palkitsevinta, kun te olette seurannut opiskelijoiden kehittymistä opinnoissa? Onko sellaisia esimerkkejä? Kyllä se on tavallaan jokainen kerta, kun jotenkin vaikka huomaa, että joku pitkään painii jonkun asian kanssa, että miten mä tämän teen, ja sitten kun se löytää siihen ratkaisun, johon se on niin kuin itse tyytyväinen. Ja jotenkin se jos taiteellinen ilmaisu tekee semmoisia hyppäyksiä, kun ei se ikinä etene sillä tavalla tasaisesti, vaan voi just olla niitä niin kuin hiertäviä kohtia, ja sitten niistä päästään yli ja niin kuin tavallaan jakaa sitä tyytyväisyyttä ja iloa siitä, että mä keksin tämän ratkaisun ja nyt tämä homma toimii. Ja tietysti sitten on myös se toinen niin kuin ehkä vielä jotenkin tavallaan pitkäkestoisempi, että sitten kun pääsee seuraamaan meiltä just niitä valmistumia opiskelijoita, että miten heidän siivet tavallaan kantaa kaikki, kun joku saa jatko-opiskelupaikan tai näkee apurahalistassa jonkun nimen, niin se tavallaan miettii, että tämä on niin kuin, tätähän voi jatkuu loputtomasti, koska ne on koko ajan niitä nuorempia ihmisiä ja ne tulee olemaan tuossa kentällä, niin tätähän voi tehdä sitten vaikka kuinka pitkään. Että okei, tuolta taas pongasin tuommoisen, jota on joskus opettanut. Kyllä. Mä ajattelen, että se on niin kuin samaa linjaa sillä tavalla, että jotenkin se semmoinen, vähän mitä puhuttiin tuossa äsken, että se opiskelijoiden ilo sit siitä, kun he on nähnyt heidät silloin ekana syksynä jotenkin epävarmoina siitä, että en mä ehkä koskaan kykene, eikä ei tästä varmaan mitään tule. Ja sitten menee vuosi pari ja jotenkin he onkin sitten niinku se varmuus kasvaa ja kuulee heidän niinku semmoisen intonsa siitä, että mä pääsinkin tekemään ja mä en oikeastaan maltaisi odottaakaan, että mä pääsen tekemään, niin se on jotenkin sellaista tosi ilahduttavaa. Ja sitten mä ajattelin, että monilla, en tiedä miten, ehkä kuvataiteen opiskelijoilla se on jotenkin suoremmin, en tiedä se yhteys taiteen tekemiseen ollut jo ennen opintojakin, mutta mä tunnistan meidän opiskelijoista tosi usein sellaisia tilanteita, että heillä on ollut niin kuin taidelähtöinen tekeminen on ollut heille merkityksellistä jossain elämänvaiheessa, osalla ihan koko ajan, mutta aika monella se on voinut olla jotain taukoja. Ja sitten he tulee tänne näihin opintoihin, heillä on se kiinnostus, ja sitten se syttyy uudelleen jotenkin se yhteys siihen omaan tekemiseen ja omaan luovuuteen, niin se on myös semmoinen ilahduttava, että moni kertoo, että nyt mä oon tehnyt niin kuin vapaa-ajallakin, ja mä oon jotenkin palannut sellaiseen mulle tärkeäseen asiaan, niin se on sen lisäksi, että he harjoittelee sitä niin kuin ammatillisesti, niin he löytää niin kuin itselleen semmoisen hyvinvoinnin välineen, niin se on tietysti hurjan niin kuin ilahduttavaa. Joo, ja mä luulen, että meillä se epävarmuus ehkä voi useammin olla semmoinen, että asia kiinnostaa, vaan mä teen tätä aika paljon, mutta että niin kuin, onko minusta tähän tai onko tästä minulle ammatiksi. Ja sitten kun tavallaan löytää niitä, kuulee niitä tarinoita, löytää niitä polkuja, tulee sitä itsevarmuutta, että hetkinen, tämä on oikeasti mahdollista ja niin kuin minusta todellakin on tähän. Se on aivan, kyllä.
Kuulostaa niin hyvältä, mä halusin vaan antaa teille jatkaa tätä, mutta ehkä aikakin on rajallinen. Siis kuvataidetta meillä opiskellaan tuolla Kankaanpään, Kankaanpäässä, kuvataiteen kampuksella, ja sitten tätä kuvataideterapiaa täällä Porin kampuksella, eikö niin? Mikäs meidän opiskelijoita yllättää aina positiivisesti eniten, kun pääsee kuvataidetta opiskelemaan tai kuvataideterapiaan? No, meillä tulee palautetta mun mielestä ehdottomasti eniten varmaan tiloista ja resursseista ja sitten toisaalta siitä yhteisöstä siellä. Ja tiloista ja resursseista just sen takia, että mehän toimitaan siis Kankaanpään taidekoulun, joka nyt on 60-vuotias historia jo takana, niin tiloissa, jotka on nämä tilat aikoinaan rakennettu nimenomaan niin kuin taideopetukseen, jotenka niissä on niin kuin erinomaisesti huomioitu erilaiset taidetekniikat ja se kyllä näkyy sitten siinä, niin kuin, mitä kaikkea pystytään opettamaan. Ja sen lisäksi meillä on vielä aika ruhtinaallisesti työskentelytiloja myös niin kuin pääkampuksen lisäksi on vielä sitten erityinen tämmöinen studiotila käytössä tällä hetkellä, niin se on kyllä se, mistä tulee palautetta. Täällä on oikeasti tosi paljon tilaa tehdä ja tosi hyvät niin kuin varustelut näissä tiloissa, että oikeasti pääsee työskentelemään. Ja toinen on sitten se, että tosiaan toimitaan siellä Kankaanpäässä, mikä ei ole niin kuin järin suuri kaupunki, niin tavallaan se, että kaikki on vähän niin kuin lähellä ja niitä opiskelutovereita eri vuosikursseilta näkee tavallaan siinä kaupungissa muutenkin. Sanoit, että niin kuin muodostuu yhteisö ja myöskin, että tavallaan on muutamia niin kuin tavallaan kohteita ja paikkoja, missä järjestetään tapahtumia, tehdään ja nähdään myös niitä paikallisia siellä, mutta että se oma yhteisö muodostuu aika hyvin sinne. Se on sopivan kokoinen kaupunki toimia yhdessä. Kuulostaapa tosi ihanteelliselta ja ne tilat on kyllä niin kuin Kankaanpäässä aivan upeat. Mietin, että mitä meidän opiskelijoilta, niin ehkä vähän viitaten tuohon niin kuin aikaisempaan, että aika moni hämmästelee sitä, että tämä herättääkin aika semmoisen voimallisen jotenkin ammatillisen kasvun prosessin ja henkilökohtaisenkin kasvun tietysti ei niitä voi sillä tavalla erottaa. Että he ei jotenkin odottanut sitä, että mitä kaikkea se pistääkään liikkeelle se jotenkin opiskelu, mutta kun siihen liittyy tietysti paljon just sitä luovaa tekemistä ja jotenkin oman itsenkin pohdintaa, niin se koetaan hyvin positiivisena, mutta semmoisena yllättävänä hienoutena, mitä he ei niin kuin ajatellut, että siitä niin kuin seuraa. Ja just tästä, mitä sanoinkin aiemmin, että mä onkin lähtenyt tekemään niin kuin jotenkin vapaa-ajallakin kaikkea yllättävää taidejuttua, niin jotenkin se, että siitä aukeaa semmoinen joku erilainen ikkuna, mitä he ei osaa odottaa. Ja sitten se, mitä moni sanoo, sit kun he lähtee tuonne harjoitteluihin, että tämä onkin niin kuin selvästi tämmöinen haluttu osaamisala, että sitä niin kuin työnantajat ja eri organisaatiot sosiaalialalla tosi paljon arvostaa ja heitä pyydetäänkin erityisiin juttuihin sen takia, kun tiedetään, että sä osaat käyttää tällaisia taidelähtöisiä menetelmiä, että voiko sä tulla tekemään sitä, niin se on semmoinen myönteinen yllätys ollut monelle, koska monella on vähän, että heitä kiinnostaa tämä, mutta sitten on semmoista epäilystä, että no miten se sitten niin kuin työelämässä otetaan vastaan, niin se on ollut semmoinen, että ovat siitä ilahtuneet. Ja sitten vähän näistä kasvuryhmistä puhuinkin, mutta moni kokee se on semmoinen, mistä tulee aina palaute, että tämä oli tärkein osa koko opintoja, että sai sillä tavalla jotenkin jakaa siinä omassa ryhmässä kuitenkin sitten tavallaan semmoisen, siinä on aina tietynlaiset niin kuin teoreettinen jotenkin tausta siinä, että käsitellään tiettyjä aiheita tietyin menetelmin, niin sen kyllä moni kokee tärkeänä. Ja se on tietysti, kun tullaan eri lähtökohdista, eri ikäisiä opiskelijoista, eri taustoilla, erilaisilla koulutuksilla, ja sitten pääseekin ikään kuin jotenkin vertaisuudesta, mistä sä puhuit, niin se on kyllä tosi merkittävä. Ja ne kasvuryhmät on ihan meillä tämmöinen spesiaali asia, eikö se ole? Joo, näin on ymmärtänyt. Se on meidän semmoinen, että sitä ei... Kyllä, tosi merkityksellinen. Kaikissa sosionomikoulutuksissa siis toimii täällä, myös muissa kuin tässä kuvataideterapeuttisten sosionomia. Kyllä. Ja vaikka et nostanut tätä kampusta, tätä Porin kampusta, niin sillä lailla uudet tilat. Aina sanoo, että uudet tilat, 2017 huutettu näihin tiloihin, on ne edelleen uudet. Mutta taidekoulu on kyllä sitten taas oma
spesiaaliympäristönsä, Kyllä, että kyllä. sinne kannattaa mennä näyttelyä katsomaan. Kyllä, ja tulla tutustumaan tiloihin. Niin. Ja se on ollut ilo, että tänne myös, täällä on aina tuossa käytävä galleriassa sit teidän opiskelijoiden töitä, niin se on, tuo myös jotenkin sitä maailmaa tänne. Se on hieno työoppimisympäristö meille kanssa, että kun opiskelijat tuo tuohon noita teoksia. Kyllä, se on hienoa. Mulla on teille viimeinen kysymys. Ja se on se, että nyt meillä on tuolla lankojen päässä nuori tai varttuneempi opiskelemaan haluava, mutta hän ehkä vähän epäröi, hän miettii, että kuulostaa hyvältä, mutta minkälaisia terveisiä hänelle olisi? Ehdottomasti kannattaa lähteä kokeilemaan ja hakemaan ja testaamaan, että mitä sillä niin kuin kuvataiteella olisi itselle annettavaa, jos siihen vielä niin kuin oikein paneutuu ja hyppää siihen kelkkaan. Ja mä mietin sillä, että sitten kun niin kuin, jos ja kun sitten hakeutuu kuvataiteen alan opiskelijaksi, niin tavallaan tärkeää just kokeilla ja testailla. Siellä saa tavallaan niin kuin luvan kanssa testata ihan kaikkea ja just mukailla ja tehdä mitä vaan. Et se on just se paikka, niin kuin tässä jo aiemmin tuli puheeksi, että työelämässä voi joskus olla niin kuin niitä realiteetteja tai rajoja, mutta siellä ei ole. Eli sehän on niin kuin ihan mahtavaa aikaa, ja jos siihen pystyy heittäytymään sillä, että tarttuu kaikkiin tilaisuuksiin, mitä tulee eteen ja kokeilee asioita rohkeasti, niin silloin siitä varmaan saa kaikista eniten irti. Olipas hyvä myyntipuhe. Aivan tuli semmoinen, että voiko tulla jo? Kyllä. Ja, mä ajattelin tuon kuvataideterapeuttisen sosionomikoulutuksen osalta, että jos on moni ajattelee tai tulee sanoen, että no en mä osaa piirtää ja en mä niin kuin ole tätä opiskellut, niin mä ajattelin, että sitä ei kannata ollenkaan pelätä, vaan että jotenkin se, että on semmoinen kiinnostus jotenkin tämmöisten taidelähtöisten menetelmien käyttöön ihmisten kanssa ja heidän hyvinvointinsa tueksi, niin sillä ei ole merkitystä, että onko jotenkin kokemusta tai koulutusta taidealalta, kun kuitenkin se työn laatu on sitä ihmisten kanssa vuorovaikutuksessa olemista ja niiden taidelähtöisten menetelmien niin kuin käyttöä heidän kanssaan ja heidän hyvinvointinsa tueksi, eikä niinkään, että mitä minä nyt tuotan tähän, vaan se, että on niin kuin pääsee tekemään sellaista tosi merkityksellistä työtä luovien niin kuin menetelmien ja toisaalta ihmisten kanssa. Ja mä ajattelen, että kun puhuttiin siitä jotenkin kriisiajoista ja siitä tämän hetken yhteiskunnankin tilasta, niin se, että mä ajattelen, että kuitenkin tämmöiset niin kuin taiteen tekeminen niin tuo sellaista jotenkin toivoa ja valoa ja uskoa meille niin kuin hankalissakin ajoissa, niin se, että mikä voisi olla parempi kuin näihin jompaan kumpaan koulutukseen hakeutuminen. Tämä on hyvä lopettaa luovuuden merkitys ihmiselle. Kiitos molemmille todella paljon, Sanna ja Laura. Kiitos. Kiitos.